Oppitunti 1. Kohteliaat esittelyt. Anteeksi, mutta voisitko muistuttaa minua uudelleen nimestäsi? Tietenkin. Se tapahtuu parhaille meistä. Nimeni on Anna. Kiitos, Anna. Arvostan ymmärrystäsi. Ei ongelmaa ollenkaan. Nimet on helppo unohtaa keskusteluissa. Täsmälleen. Yritän aina muistaa, mutta joskus se karkaa mielessä. On hyvä kysyä, se osoittaa, että arvostat toista ihmistä. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää luoda yhteyksiä. Kyllä, ja se auttaa rakentamaan yhteyttä, kun muistat nimet. Muistan nimesi tällä kertaa. Oppitunti 2. Luonnon auttajat. Oletko kuullut sairaanhoitajista ja niiden roolista luonnossa? Kyllä, minusta on kiehtovaa, kuinka ne auttavat uusia kasveja kasvamaan. Täsmälleen. Jokien yli kaatuvat puut voivat luoda luonnollisia patoja. Se on totta. Ne tarjoavat elinympäristön myös eri lajeille. Kyllä, ja ne auttavat säilyttämään kosteuden maaperässä uutta kasvua varten. Luonnolla on niin uskomaton tapa tukea elämää. On hämmästyttävää, kuinka kaikki liittyy toisiinsa ekosysteemissä. Ehdottomasti. Jokaisella elementillä on tärkeä rooli tasapainon ylläpitämisessä. Rakastan oppia näistä luonnollisista prosesseista, ne ovat niin inspiroivia. Oppitunti 3. Vintage näyttää. Se on hieno idea. Se auttaa meitä luomaan aitoja vintage-ilmeitä. Täysin. Vintage-tyyleillä on ainutlaatuinen viehätys ja luonne. Kyllä, ja he kertovat tarinoita menneistä aikakausista muodin kautta. Rakastan, kuinka vintage-kappaleet voivat lisätä luonnetta mihin tahansa asuun. Täsmälleen. Vanhan ja uuden yhdistäminen luo persoonallisen tyylin. Onko sinulla mielessäsi erityisiä vintage-esineitä? Ajattelin klassisia asusteita, jotka voivat parantaa ulkonäköämme. Se kuulostaa täydelliseltä. Asusteet voivat todella antaa julkilausuman. Aloitetaan paikallisten kauppojen tutkiminen piilotettujen aarteiden löytämiseksi. Oppitunti 4. Kulinaarisia suosituksia. Eilen oli upea. Onko sinulla suosituksia tälle päivälle? Olen iloinen, että pidit siitä. Mitä jos kokeilisit paikallista suosikkia? Se kuulostaa täydelliseltä. Haluaisin tutustua herkullisiin vaihtoehtoihin. Siellä on hieno paikka, joka tunnetaan meren antimistaan. Oi, rakastan meren eläviä. Mihin he ovat erikoistuneet? Heidän grillattuja kalatakojaan kannattaa kokeilla. Ne on niin maukkaita. Se kuulostaa uskomattomalta. Olen valmis sukeltamaan uusiin makuihin. Mennään sinne lounaalle. Luulen, että tulet vaikuttumaan. Olen innoissani. Kiitos suosituksesta, tiedät aina parhaat paikat. Oppitunti 5. Paint and Sip Fun. Tulen mielelläni mukaan Paint and Sip-tapahtumaan. Kuulostaa hurjalta. Etsitään yhdessä paikallinen studio. Kyllä. Se on hauska tapa päästää luovuutemme valloilleen. Täysin. Lisäksi se on loistava tilaisuus rentoutua ja seurustella.
Onko sinulla jokin tietty studio mielessäsi? Olen kuullut hienoja asioita yhdestä keskustasta. He tarjoavat myös viiniä. Täydellinen. Maalauksen yhdistäminen juomiin kuulostaa hienolta ajalta. Kyllä. En malta odottaa näkeväni, mitä luomme kankaalle. Siitä tulee varmasti ikimuistoinen kokemus. Oppitunti 6. Kuntomatka. Ehdottomasti. Tunnen oloni vahvemmaksi ja kestävyyteni on lisääntynyt huomattavasti. Se on upeaa. On hienoa nähdä, että kova työsi tuottaa tulosta. Kyllä, olen noudattanut harjoitusrutiinia johdonmukaisesti. Se on avain. Johdonmukaisuus on ratkaisevan tärkeää kaikilla kuntomatkalla. Olen myös keskittynyt ravitsemukseeni, mikä auttaa paljon. Se on tärkeää. Hyvä ruokavalio tukee harjoitteluasi tehokkaasti. Tunnen olevani energisempi ja motivoituneempi kuin koskaan ennen. Se on hämmästyttävää. Jatka samaan malliin, olet inspiroiva. Kiitos. Arvostan tukeasi, se merkitsee minulle paljon. Oppitunti 7. Tilojen tyhjentäminen. On hämmästyttävää, kuinka epäjärjestys auttaa luomaan lisää tilaa koteihinsa. Täysin. Sotkun vähentäminen ei vain tee asioista siistimpiä, vaan myös tuntuu virkistävältä. Kyllä, ja sen avulla voimme keskittyä siihen, mikä on todella tärkeää asuintiloissamme. Olen samaa mieltä. On melkein kuin paino olisi nostettu harteiltasi. Lisäksi se helpottaa asioiden löytämistä, kun kaikelle on oma paikkansa. Täsmälleen. Rakastan puhtaan ja järjestetyn kodin tunnetta. Oletko kokeillut mitään erityisiä menetelmiä epäpuhtauksien poistamiseen? Kyllä, noudatan usein 1 sisään, 1 ulos, sääntöä pitääkseni asiat tasapainossa. Se on loistava strategia. Se todella auttaa ylläpitämään järjestystä ajan mittaan. Oppitunti 8. Rugby ja amerikkalainen kulttuuri. 1800-luvulla rugby ei oikein sopinut amerikkalaisten kulttuuristen normien kanssa. Se on mielenkiintoista. Joten, miten amerikkalainen jalkapallo syntyi siitä? No, kun rugby kehittyy, se otti käyttöön ominaisuuksia, jotka resonoivat enemmän amerikkalaisen yleisön keskuudessa. Minä näen. On järkevää, että uuden urheilulajin tulisi olla paikallisten arvojen mukaista. Täsmälleen. Amerikkalainen jalkapallo muuttui aggressiivisemmaksi ja strategisemmaksi. Tämän muutoksen on täytynyt vedota kulttuurin kilpailuhenkeen. Kyllä, ja sen suosio kasvoi nopeasti, ja siitä tuli amerikkalaisen urheilun katkottua. On kiehtovaa, miten urheilu kehittyy kulttuuristen vaikutteiden myötä, eikö niin? Täysin. Se osoittaa, kuinka sopeutuminen on avain menestykseen millä tahansa alalla. Oppitunti 9. Harkittavia toimia. Esimerkiksi ovesta kulkiessaan huomaavainen henkilö pitää oven auki. Se on yksinkertainen mutta merkityksellinen ele. Se osoittaa huomaavaisuutta muita kohtaan. Täysin. Pienillä ystävällisillä teoilla voi olla suuri merkitys jonkun päivässä. Kyllä, se luo ystävällisen ilmapiirin ja rohkaisee positiiviseen vuorovaikutukseen. On mielenkiintoista, kuinka nämä pienet asiat voivat heijastaa arvojamme. Täsmälleen. Huomaavaisuus on merkki kunnioituksesta ja empatiasta. Luuletko,
että tällaiset toimet ovat yhä harvinaisempia nykyään. Joskus, mutta uskon, että monet ihmiset arvostavat edelleen ystävällisyyttä jokapäiväisessä elämässä. Toivon niin. On tärkeää kehittää harkintakulttuuria. Oppitunti 10. Jääkiekon dynamiikka. Jääkiekossa pelaajat käyttävät pallon sijasta kovaa mustaa kumikiekkoa, jota kutsutaan kiekoksi. Se on oikein. On kiehtovaa, kuinka peli pyörii niin pienen esineen ympärillä. Kyllä, ja pelaajat luistelevat jäällä yrittäen tehdä maaleja sillä. Kiekon tehokas käsittely vaatii uskomatonta taitoa ja nopeutta. Täysin. Pelin nopeatempoinen luonne pitää kaikki varpaillaan. Pidän siitä, että tiimityöllä on ratkaiseva rooli jääkiekon menestyksen saavuttamisessa. Kyllä, viestintä ja strategia ovat keskeisiä elementtejä jäällä. Oletko koskaan yrittänyt pelata jääkiekkoa itse? Minulla on. On haastavaa, mutta niin hauskaa olla osa tiimiä. Oppitunti 11. Tavoitteiden saavuttaminen. Se on vaikuttavaa. Olen varma, että saavutat sen omistautumalla. Kiitos. Uskon todella, että kova työ tuottaa tulosta pitkällä aikavälillä. Täysin. Selkeiden tavoitteiden asettaminen on ensimmäinen askel kohti menestystä. Kyllä, ja keskittyminen näihin tavoitteisiin on valtava ero. Onko sinulla tietty aikajana tavoitteidesi saavuttamiselle? Olen asettanut joitain virstanpylväitä seuratakseni edistymistäni matkan varrella. Se on fiksu lähestymistapa. Se pitää sinut motivoituneena ja vastuullisena. Täsmälleen. Pienten voittojen juhliminen pitää vauhtia yllä. En malta odottaa, että saavutat tavoitteesi. Sinulla menee hienosti. Oppitunti 12. Ruokakaupan ostoasetukset. Ruokaostoksia varten käyn mieluummin aikaisin aamulla. Se on fiksu valinta. Silloin kaupat ovat yleensä vähemmän täynnä. Täsmälleen. Voin tehdä ostoksia omaan tahtiin ilman kiirettä. Lisäksi saat tuoreimmat tuotteet, jos menet aikaisin. Kyllä. Rakastan poimia parhaita hedelmiä ja vihanneksia. Teetkö listan ennen ostoksille lähtöä? Ehdottomasti. Se auttaa minua pysymään järjestyksessä ja välttämään impulssiostoksia. Se on loistava strategia. Minunkin pitäisi alkaa tehdä listoja. Se tekee koko kokemuksesta paljon tehokkaamman. Oppitunti 13. Valitusten käsittely. Valmistautuminen on tärkeää missä tahansa ammatissa. Miten käsittelet asiakkaiden valituksia? Kuuntelen aina tarkkaavaisesti heidän huolenaiheitaan. Se on hieno lähestymistapa. Se osoittaa, että arvostat heidän palautetta. Kyllä, uskon, että heidän näkökulmansa ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Mitä toimenpiteitä teet kuultuasi niitä? Pyydän vilpittömästi anteeksi ja vakuutan heille, että pyrin löytämään ratkaisun. Se on tärkeää. Ihmiset arvostavat, kun heidän ongelmansa otetaan vakavasti. Täysin. Myös seuranta ongelman ratkaisemisen jälkeen on välttämätöntä. Se osoittaa sitoutumista asiakastyytyväisyyteen. Oppitunti 14. Uusien kokemusten kokeileminen. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta.
Haluaisin mennä ja kokeilla. Hienoa. Älä epäröi enää, toteutetaan se. Täysin. On aina jännittävää tutustua uusiin aktiviteetteihin. Kyllä, uuden kokeileminen voi olla niin virkistävää ja hauskaa. Mitä sinulla on mielessä seuraavaa seikkailuamme varten? Ajattelin keramiikkakurssia, se voi olla hauskaa. Se kuulostaa mahtavalta. Olen aina halunnut kokeilla keramiikkaa. Täydellinen. Etsitään paikallinen studio ja varataan istunto. Olen innoissani. Se on loistava tapa päästää luovuutemme valloilleen. Oppitunti 15. Korkeuksien mittaaminen. Sitten meidän piti piirtää korkeus ja mitata se tarkasti. Kyllä. Korkeus ei saa olla 20 eikä liian lyhyt. Täsmälleen. Sen on oltava juuri sopiva meidän projektiimme. Miten meidän pitäisi mielestäsi lähestyä mittausprosessia? Luulen, että tason ja mittanauhan käyttö varmistaisi tarkkuuden. Se on fiksua. On tärkeää olla tarkkoja mittauksissamme. Kyllä, ja meidän on tarkistettava uudelleen virheiden välttämiseksi. Täysin. On parempi käyttää aikamme ja tehdä se oikein. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Oppitunti 16. Tallennusratkaisut. Se on hieno idea. Minulla on yleensä vaikeuksia löytää säilytysratkaisuja. Ymmärrän täysin, se voi olla todellinen haaste. Kyllä, varsinkin kun kotona on vähän tilaa. Oletko kokeillut mitään erityisiä tapoja järjestää tavaroitasi? Olen kokeillut roskakoria ja hyllyjä, mutta tarvitsen parempia ratkaisuja. Entä monitoimihuonekalujen käyttö lisäsäilytykseen? Se on näppärä idea. Se maksimoi tilan ja pitää asiat siistinä. Täsmälleen. Lisäksi se voi parantaa huoneesi estetiikkaa. Tutkin sitä ehdottomasti. Kiitos ehdotuksesta. Oppitunti 17. Perhemuistoja. Se oli yksi äitini parhaista kupeista, joten pelkäsin hänen olevan vihainen. Voi ei. Tapahtuiko sille jotain? Kyllä, kaaduin sen vahingossa, kun yritin napata välipalaa. Se kuulostaa stressaavalta. Ymmärrän, miksi olet huolissasi. Täsmälleen. Se oli perheen perintö, ja tiesin, että se merkitsi hänelle paljon. Oletko puhunut hänelle siitä? Ei vielä. Yritän ensin löytää tavan korjata se. Se on harkittua. Ehkä voit yllättää hänet korjauksella. Toivottavasti se onnistuu. Haluan pitää muiston elossa. Oppitunti 18. Kuntotavoitteet. Yritän tulla terveemmäksi. Mitä kuntosalia harkitset? En ole vielä varma. Olen kuullut parista paikasta hyvää. Se on hyvä alku. Mitä etsit kuntosalilta? Haluan paikan, jossa on erilaisia luokkia ja hyvät varusteet. Tuossa on järkeä. On tärkeää, että on vaihtoehtoja pitää asiat kiinnostavina. Täsmälleen. Pidän myös parempana ystävällisestä ilmapiiristä,
jossa voin tuntea oloni mukavaksi. Ymmärrän. Tukeva yhteisö voi todella motivoida sinua. Kyllä, se tekee treenaamisesta paljon nautinnollisempaa. Katsotaanpa muutama kuntosali yhdessä, se voisi olla hauskaa. Oppitunti 19. Talven lämpö. Kun olen saanut ajotieltä lapioimaan, menemme taloon. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Ulkona täytyy olla pakkasta. Kyllä, ja sitten lämmitämme käsiä ja jalkoja takan edessä. Se kuulostaa niin mukavalta. Rakastan lämmön tunnetta ulkoilun jälkeen. Täsmälleen. Mikään ei ole parempaa kuin lämmin juoma takkatulen ääressä. Onko sinulla suosikki talvijuoma? Kuuma suklaa on suosikkini. Entä sinä? Rakastan hyvää maustettua omenasiideriä, se on täydellinen kylmiin päiviin. Tehdään niistä yhdessä, kun lapio on valmis. Oppitunti 20. Matkan suunnittelu. Varaatko mieluummin kaiken etukäteen vai otatko spontaanimman lähestymistavan? Tykkään yleensä varata etukäteen, se auttaa minua tuntemaan oloni järjestäytyneeksi. Tuossa on järkeä. Se voi vähentää stressiä matkoilla. Täysin. Tietäen, missä asun, antaa minulle mielenrauhan. Näen sen. Mutta joskus spontaanius voi johtaa odottamattomiin seikkailuihin. Kyllä, voi. Avoimessa uusille kokemuksille on jotain jännittävää. Oletko koskaan käynyt spontaanilla matkalla? Minulla on. Siitä tuli yksi parhaista seikkailuistani. Se on mahtavaa. Mielestäni tasapaino molempien menetelmien välillä olisi ihanteellinen. Oppitunti 21. Lääketieteen edistyminen. Tiedemiehet dekoodaavat nyt ihmiselämän suunnitelmaa. Se on kiehtovaa. Se kuulostaa lääketieteen läpimurrolta. Kyllä, ja tällä tiedolla parannuskeinot pelätyimpiin sairauksiimme näyttävät mahdollisilta. Se on uskomatonta. Kuvittele, kuinka monen ihmisen elämää voitaisiin parantaa. Täsmälleen. On jännittävää ajatella terveydenhuollon tulevaisuutta. Toivon, että tämä tutkimus johtaa tehokkaisiin hoitoihin kroonisiin sairauksiin. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka pitkälle tiede on päässyt viime vuosina. Kyllä, ja mahdollisuudet ovat rajattomat, kun kyse on genetiikasta. En malta odottaa, mitä löytöjä seuraavien vuosien aikana tehdään. Oppitunti 22. Työhakemukset. Hakeminen henkilökohtaisesti ei useimmissa tapauksissa ole välttämätöntä, voit tehdä sen verkossa. Se on totta. Monet yritykset suosivat nykyään digitaalisia sovelluksia. Kyllä, se tekee prosessista nopeamman ja tehokkaamman kaikille. Täsmälleen. Kaikki on kätevää lähettää muutamalla napsautuksella. Mutta onko henkilökohtaisesta hakemisesta mielestäsi hyötyä? Joskus kyllä, se voi osoittaa aloitteellisuutta ja innostusta. Se on hyvä pointti. Henkilökohtaisen yhteyden luominen voi olla arvokasta. Täysin. Se voi auttaa sinua erottumaan muista ehdokkaista. Luulen, että se riippuu yrityskulttuurista ja asemasta. Oppitunti 23. Osallistuminen kokouksiin. Aiotteko osallistua kokoukseen, esimies mukaan lukien?
Kyllä, mielestäni on tärkeää, että kaikki ovat läsnä. Olen samaa mieltä. Kaikkien läsnäolo voi edistää parempaa viestintää. Täysin. Se mahdollistaa tuottavamman keskustelun. Okei, lähetän heille sähköpostia osallistumisestamme. Se kuulostaa hienolta. On hyvä pitää kaikki ajan tasalla. Kyllä, ja se osoittaa sitoutumisemme projektiin. Odotan innolla kaikkien ajatuksia kokouksen aikana. Minä myös. Yhteistyö johtaa aina parempiin tuloksiin. Oppitunti 24. Jatsmusiikki. Jatsmusiikkia, sekä vanhaa että uutta, soitetaan radiossa ja kotistereoissa. Kyllä. Jatsissa on jotain ajatonta, mikä vetoaa moniin. Täysin. Se luo niin rentouttavan tunnelman. Pidän siitä, kuinka se yhdistää improvisoinnin rytmiin ja melodiaan. Täsmälleen. Jokainen esitys voi tuntua ainutlaatuiselta ja spontaanilta. Onko sinulla suosikki jatsartistia? Nautin todella Louis Armstrongista. Hänen trumpetinsoittonsa on ikonista. Hän on hämmästyttävä. Rakastan myös Ella Fitzgeraldin ääntä, se on niin sileä. Kyllä, hänellä on tapa tuoda tunteita jokaiseen kappaleeseen. Oppitunti 25. Suorituskykytestit. Tietyt testit voivat välttää havaitsemisen, mikä estää suorituskykyä parantavien aineiden käytön. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Miten luulet tämän vaikuttavan urheiluun? Se herättää kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja rehellisyydestä kilpailussa. Täysin. Urheilijoiden tulee kilpailla tasapuolisesti. Kyllä, ja tiukkojen testausprotokollien ylläpitäminen on välttämätöntä. On tärkeää varmistaa, että kaikki kilpailijat noudattavat samoja sääntöjä. Olen samaa mieltä. Avoimuus lisää luottamusta urheilujärjestöihin. Ehdottomasti. Fanit haluavat nähdä aitoa lahjakkuutta ja kovaa työtä. Toivotaan, että testauksen edistyminen parantaa edelleen urheilun rehellisyyttä. Oppitunti 26. Scroogen matka. Tarinassa ensimmäinen henki tulee ja vie Scroogen takaisin hänen elämänsä varhaisiin kohtauksiin. Se on voimakas hetki. Se todella korostaa hänen aiempia valintojaan. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka hänen muistonsa muokkaavat sitä, kuka hän on tänään. Täysin. Nuo kokemukset määrittelevät hänen luonteensa ja elämänkatsomuksensa. Rakastan sitä, kuinka henki osoittaa hänelle pohdinnan tärkeyden. Kyllä. Se on muistutus siitä, että menneisyytemme ymmärtäminen voi johtaa muutokseen. Mielestäni Scroogen matka on kaunis esitys lunastuksesta. Ehdottomasti. Koskaan ei ole liian myöhäistä muuttua ja hyväksyä ystävällisyyttä. Keskustellaan lisää tarinan teemoista sen lukemisen jälkeen. Oppitunti 27. Elämän tasapainottaminen. Se voi olla hankalaa ihmisille, jotka ovat kiireisiä työ- ja perhe-elämänsä kanssa. Olen täysin samaa mieltä. Ajan löytäminen kaikelle voi olla melkoista haastetta. Monet miehet ja naiset ovat kuitenkin valmiita tekemään uhrauksia tasapainottaakseen kaiken. Kyllä, tehtävien priorisointi on välttämätöntä sekä työ- että kotitehtävien hoitamiseksi.
Oletko löytänyt tehokkaita strategioita oman elämäsi tasapainottamiseksi? Yritän ajoittaa tehtäväni ja asettaa rajoja välttääkseni loppuun palamista. Se on fiksu lähestymistapa. On myös tärkeää pitää taukoja. Ehdottomasti. Itsehoito on elintärkeää yleisen hyvinvoinnin ylläpitämiseksi. Jaetaan vinkkejä, kuinka voimme tukea toisiamme tasapainon saavuttamisessa. Oppitunti 28. Tuotteiden punnitseminen. Hyvä on, anna minun punnita omenat ja appelsiinit puolestasi. Kiitos. Tarkka painon tietäminen auttaa ostoksia tehdessä. Tarvitsetko jotain muuta, kun olen siinä? Kyllä, voisitko myös napata sitruunoita? Ne sopivat täydellisesti ruoanlaittoon. Varma. Tuoreet sitruunat voivat lisätä moniin ruokiin mukavaa tuoksua. Täsmälleen. Tykkään käyttää niitä salaateissa ja marinaadeissa. Onko listallasi muuta? Luulen, että se kattaa sen toistaiseksi. Kiitos avustasi. Ei hätää. Yhdessä soppailu on aina hauskaa. Oppitunti 29. Projektipalaute. Hienoa työtä projektin parissa. Saitko palautetta? Kyllä, he ylistivät lähestymistapaamme, mikä oli todella rohkaisevaa. Se on upeaa. On aina mukavaa saada positiivista vahvistusta. Täysin. Se motivoi meitä jatkuvasti kehittymään ja innovoimaan. Mitä erityisiä näkökohtia he korostivat? He arvostivat huomiotamme yksityiskohtiin ja luovuuttamme. Se on ihana kuulla. Nämä ominaisuudet ovat erittäin tärkeitä työssämme. Ehdottomasti. Uskon, että he todella resonoivat yleisöämme. Jatketaan tämän menestyksen rakentamista tulevia projekteja varten. Oppitunti 30. Hotellikuljetukset. Kuljetukset hotellivieraille ovat todella käteviä. Kyllä, se tekee matkustamisesta niin paljon helpompaa kaikille mukana oleville. Millainen on näiden siirtojen järjestäminen? Tyypillisesti asiakkaat voivat pyytää kuljetusta varauksen yhteydessä. Siitä on apua. Se varmistaa niiden sujuvan saapumisen. Täsmälleen. Sen avulla he voivat myös keskittyä matkastaan nauttimiseen. Oletko käyttänyt tällaisia palveluita aiemmin? Kyllä, ja se teki matkakokemuksestani paljon nautinnollisemman. Ymmärrän, että se olisi loistava palvelu tarjottavana. Oppitunti 31. Henkilökohtainen tuki. Keskityn tarjoamaan asiakkaille henkilökohtaista tukea ja räätälöityjä ratkaisuja. Se on loistava strategia. Se osoittaa, että välität heidän yksilöllisistä tarpeistaan. Täysin. Heidän ainutlaatuisten haasteensa ymmärtäminen on menestyksen edellytys. Kyllä, se rakentaa luottamusta ja edistää vahvoja suhteita. Oletko jo soveltanut tätä lähestymistapaa työssäsi? Olen, ja palaute on ollut ylivoimaisesti positiivista. Se on upeaa. Henkilökohtaiset kosketukset voivat tehdä kaiken eron. Täsmälleen. Asiakkaat arvostavat, kun he tuntevat olevansa arvostettuja ja ymmärrettyjä. Jatketaan tämän menetelmän priorisoimista tulevissa projekteissamme. Oppitunti 32. Joulujuhlat.
Joulu on varmasti yksi tärkeimmistä ja nautituimmista juhlapäivistä Euroopassa. Kyllä, perinteet ja juhlat ovat todella merkittäviä. Jokaisella maalla on oma ainutlaatuinen tapansa juhlia, mikä on kiehtovaa. Täysin. Rakastan sitä, kuinka ihmiset kokoontuvat jakamaan iloa ja hyvää tahtoa. Koristeet ja valot luovat niin maagisen tunnelman. Kyllä, kävely kaduilla tänä aikana tuntuu lumoavalta. Onko sinulla suosikki jouluperinteitä? Nautin juhlamarkkinoista ja sesongin ruokien kokeilemisesta. Se kuulostaa ihanalta. Se on upea tapa kokea kulttuuria. Oppitunti 33. Kanadan päivä. 1. heinäkuuta vietetään Kanadan päivää, joka on Kanadan kansallinen vapaapäivä. Kyllä, tämä päivä on täynnä juhlia ja juhlia. Ihmiset ympäri maata kokoontuvat juhlimaan perintöään. Täysin. Siellä on paraatteja, ilotulitteita ja erilaisia tapahtumia. Tämä on loistava tilaisuus kanadalaisille ilmaista ylpeytensä. Kyllä, ja on hauskaa nähdä, kuinka eri alueet juhlivat ainutlaatuisilla tavoilla. Oletko koskaan osallistunut Kanadan päivän juhliin? Minulla on. Energia ja innostus tarttuvat. Haluaisin kokea sen kanssasi jonain päivänä. Oppitunti 34. Itsenäisyysjulistus. Se ei kuitenkaan ollut enää mahdollista, kun Yhdysvallat julisti itsenäisyytensä vuonna 1776. Se on totta. Vallanvaihto muutti suhteita merkittävästi. Kyllä, se merkitsi käännekohtaa molempien kansakuntien historiassa. Sen on täytynyt olla myrskyisää aikaa kaikille asianosaisille. Täysin. Taistelu itsenäisyydestä vaikutti moniin ihmisiin. Ja se loi pohjan alueen tulevalle kehitykselle. On kiehtovaa, kuinka tällaiset tapahtumat muokkaavat nykymaailmaamme. Kyllä, historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttämme. Tutkitaan yhdessä lisää tästä ajanjaksosta, se on niin kiehtovaa. Oppitunti 35. Lentomatkailu. Tiedän, että et voi lentää kuin lintu, mutta olisit voinut matkustaa lentokoneella. Kyllä, minulla on. Lentäminen on niin ainutlaatuinen kokemus. Se todella on. Näkymä ylhäältä on henkeä salpaava. Täysin. Rakastan pilvien ja maisemien näkemistä taivaalta. Oletko matkustanut mielenkiintoisiin paikkoihin lentokoneella? Kyllä, olen käynyt muutamassa maassa, ja jokainen lento oli seikkailu. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Lentomatkailu avaa monia mahdollisuuksia. Ehdottomasti. On jännittävää tutustua uusiin kulttuureihin ja ympäristöihin. Suunnitellaan seuraava matkamme yhdessä, siitä tulee seikkailu.